Heippa kaikille. Nyt ollaan Tyynen valtameren rannalla. Ja Tyynin valtameri itse asiassa mutkan kautta liittyy siihen, miksi moni ihminen on ollut niin hämmästynyt Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan. Venäjä on kolonialistinen valtio. Ja tämä ekspansiivinen ja kolonialistinen politiikka on jatkunut vuosisatojen ajan. Mutta länsimaissa ei vaan oikein ole haluttu ymmärtää sitä tai myöntää sitä, koska länsimaissa siirtomaavallasta on vähän erilainen mielikuva ja se liittyy tähän mereen. Nimittäin länsimaiset vanhat siirtomaavallat ovat merten yli menneet tekemään niitä valloituksiaan menneenä vuosisatoina ja sitten moni, kuten esimerkiksi Iso-Britannia, on alkanut tehdä tiliä tämän siirtomaavaltansa menneisyyden kanssa. Postkolonialistinen kirjallisuus on käsitellyt asiaa, taiteilijat ovat käsitelleet asiaa, mutta aika usein kun viittaan itse minuun postkolonialistisena kirjailijana, se ei ehkä sano ihmisille mitään, mutta postkolonialistinen kirjailija olen, sillä perkaan Venäjän ja neuvosto siirtomaa valtojen emämaiden jälkiä. Sitä siis tarkoittaa postkolonialistinen kirjallisuus, ja siksi minä olen postkolonialistinen kirjailija. Mutta siis Venäjä ei ole tehnyt näitä laajentumispyrkimyksiään valtamerten yli. Britannia, Yhdysvallat, Ranska, moni Portugali, Espanja, moni vanha siirtomaavalta on myöskin tehnyt hyvin paljon kaikenlaisia merielokuvia valloituksistaan ja siirtomaistaan, lähetystyöstään. Venäjä ei. Eli meillä ei ole syntynyt edes populaarikulttuurin kautta mielikuvia, visuaalisia mielikuvia Venäjän ja Neuvostoliiton siirtomaapolitiikasta. Mutta se on vaan siis erityyppinen siirtomaavalta. Ekspansiivinen, kolonialistinen ja käyttää ihan tismalleen samanlaisia välineitä ja metodeja kuin entiset läntiset siirtomaavallat. Käyttää esimerkiksi kulttuurista omimista, käyttää esimerkiksi sellaisia hyökkäysoperaatioita ja esimerkiksi Putin ei edes kutsu Ukrainaa Ukrainaksi, vaan territorioksi. Mutta mielikuvamme siis läntistä siirtomaavalloista liittyy mereen ja myöskin siihen, että ne siirtomaavallat ja alusmaat ovat jossain kaukana. Myöskin se mielikuvat siitä riistosta liittyy siihen, että siellä on esimerkiksi sokeriplantaasia tai jotain muuta. Ja Venäjä on täysin toisen tyyppinen tässä kolonialistisessa ajattelussaan. Se riisto on tapahtunut sitten pohjoisessa. Riisto on tapahtunut Siperian leireillä. Riisto on tapahtunut siinä, mitä Venäjä on tehnyt oman alueensa sisällä etnisille vähemmistöille. Suomalais-ukrilaisia kansoja on vaikka kuinka paljon istumassa ikävä kyllä öljyn päällä. Vapautta heille tuskin tulee. Mutta se, että meidän mielikuvamme siirtomaapolitiikasta tai ekspansiivisesta politiikasta ovat muovautuneet länsimaisen populaarikulttuurin kautta ja länsimaisen taiteen kautta, niin se ei tietenkään tarkoita sitä, että emme voisi muuttaa käsityksiämme ja mielikuviamme nyt. Ja juuri Venäjän ekspansiivisten ja kolonialististen pyrkimysten ymmärtäminen auttaa myöskin meitä ymmärtämään, että miksi Venäjä toimii niin kuin se nyt valitettavasti toimii.
Ja jotta meillä Euroopassa olisi sellainen Venäjän naapurina, jonka kanssa voisimme toimia niin kuin mukavat naapurit toimivat ja joka ei käyttäisi politiikkaansa eskalaatiota, uhkailua, väkivallalla uhkailua, massamurhia, niin siihen ei ole oikeastaan mitään muuta kuin yksi tapa. Ja se on valitettavasti tapa, josta Venäjä ei ole kiinnostunut, mutta Venäjän pitäisi lopettaa ekspansiivinen politiikkansa. Ja ylipäänsä se, että se valtion identiteetti pohjautuu kolonialismiin. Putinin pyrkimykset siitä, että hän haluaa palauttaa Neuvostoliiton mahdin ajat, niin sehän tarkoittaa siis nimenomaan siirtomaapolitiikkaa. Se tarkoittaa kolonialismia. Niin kauan kuin tällaiset pyrkimykset ovat keskeinen osa Venäjän ulkopolitiikkaa, Venäjä on sellainen maa, joka ei ole turvallinen naapureilleen eikä ylipäänsä kenellekään oikeastaan tällä maapallolla. Ja se, miksi sitten ihmiset kannattavat tällaista politiikkaa, liittyy myöskin siihen, että miten historiaa on Venäjällä ja Neuvostoliitossa opetettu. Ja se on ollut koko ajan sellaista, että ei ole haluttu käsitellä oman valtion tekemiä rikoksia, eikä tätä siirtomaapolitiikkaa, vaan kaikki nämä hyökkäykset ja riisto nähdään oikeutettuna. Ja sen vuoksi olin huolissani jo silloin, kun Putin alkoi rehabilitoida Stalinia. Stalin oli diktaattori, mutta nykyään Venäjällä supertähti. Eikä häntä nähdä sellaisena rikollisena, sotarikollisena, joka on tapattanut miljoonia ihmisiä. Niin kauan kuin tällaiset henkilöt ovat glorifioituja Venäjällä menneisyyden kanssa, tilinteon tekeminen ei ole Venäjällä mahdollista. Ja se ei myöskään ole mahdollista siksi, koska valtio ei rohkaise kansaa eikä ihmisiä siihen. Ja toisin kuin lännen entiset imperiumit ovat tehneet. Eli niin kauan kuin ei tätä tilintekoa menneisyyden kanssa ole, Venäjä on maa, jonka kanssa meidän on hyvin hankala operoida ja joka jatkaa tätä valloituspolitiikkaa, feodaalista politiikkaansa. Mutta tietenkin tavalliset kansalaiset voivat perehtyä tähän siirtomaa politiikkaan esimerkiksi kirjallisuuden ja taiteen kautta. Valitettavasti venäläisistä kirjailijoista hyvin harva kirjoittaa lähimenneisyydestä, hyvin harva ylipäänsä käsittelee tätä siirtomaapolitiikkaa ja siirtomaan menneisyyttä, menneisyyden ihmisoikeusrikoksia ja riistoa. Se ei ole suosittu aihe millään tavalla venäläisessä nykykirjallisuudessa, mutta on olemassa toki sellaisia kirjailijoita, jotka asiasta kirjoittavat, ja tässä tulee nyt yksi vinkki. Esimerkiksi Sergei Lebedev on kirjoittanut Venäjän ikävämmästä menneisyydestä. Ja toinen vinkki on sitten valkovenäläinen Svetlana Aleksevich, joka kirjoittaa neuvostoperinnöstä myöskin. Ja myöskin siitä, että miksi Venäjällä on ihmisiä, jotka haikailevat sen perään. Mutta se vielä sitten tästä, että miksi se menneisyyden hallintapolitiikka on niin epä-eurooppalaista, epäinhimillistä. Eli ei myönnetä sitä, että on tehty kamalia asioita. Niin Stalinin mukaan oikeutettu sota on sellainen sota, jossa pyritään vapauttamaan
ihmisiä ja kansoja. Ja sen vuoksi tämä Putinin vapauttamisen retoriikka, joka meistä kuulostaa absurdilta, niin siksi se on niin tärkeää. Ja sitä kautta pyritään kertomaan, että hyökkäyssota ja massamurhat ovat täysin oikeutettuja asioita. Ja niin kauan kuin esimerkiksi Venäjän kouluissa opetetaan tällaista historiaa, jossa kaikki omat hyökkäykset, väkivalta, sotarikokset ovat oikeutettuja, koska ne ovat vapauttamisen suurella tehtävällä tehtyjä asioita, niin kauan Venäjä ei voi tulla siluiksi myöskään ikävien menneisyyden asioiden kanssa. Kyseessä on siis myöskin sellainen projekti, joka on hyvin vaikea ja hankala ja monimutkainen, koska siihen vaadittaisiin siis kokonaisen opetusjärjestelmän uusiminen, koko kansan tahtotila. Se, että valtio haluaisi lähteä tällaiseen menneisyyden käsittelyprosessiin, niin kuin Saksa toisen maailmansodan jälkeen teki. Mutta tällä hetkellä Venäjällä ei ole mitään sellaisia intressejä, ja sen vuoksi ne toiveikkaat ihmiset, jotka ajattelevat, että tämä sota ja Venäjän asennoituminen muuttuu jotenkin yhdessä yössä, niin valitettavasti sellaista ei ole tapahtumassa.